Nykyaikainen seikkailupyörä on uskomattoman monipuolinen prätkä, josta tällainen jo tehtaalta erittäin kattavasti varusteltu BMW R1250 GSA-malliesimerkki. Aina on kuitenkin varaa parantaa ja räätälöidä pyörää justiinsa jokaisen kuskin omaan käyttöön tarpeisiin sopivaksi. Tutustutaan tarkemmin tämmöiseen mun speksien mukaan Touratech-lisävarusteella rakennettuun GS-malliin. BMWn iso seikkailupyörä, boxermoottorinen GS, on varmasti yksi maailman monipuolisimmista moottoripyöristä. GS on kotona yhtä lailla reissun päällä ja kyläpyörittelyssä. Samalla kessu on isoksi pyöräksi hämmentävänkin hauska ja helppo soralla ja sitten ihan maastossa. Monipuolisuuden takia isot Adventura-pyörät onkin noussut todella suosituksi pyöriksi ympäri maailmaa. Ja pyöriä on ihan yhtä monenlaisessa käytössä kuin on kuljettajiakin. BMW-pyörät on tietenkin mahdollista räätälöidä jo tehtaalta kullekin kuskille sopivaksi, niin varustelu, rengastuksien ja jousituksenkin osalta. Laadukkaalla jälkiasenteisella varusteilla tätä räätälöintiä ja monikäyttöisyyttä saa kuitenkin vietyä vielä paljon pidemmälle. Tämmöisen mun unelmien seikkailupyörän lähtökohtana on 23 vuosimalli R1250 GS Trophy-malliversiona käytännössä täysin tehdasvarusteltu. Oma ajo on niin maastopainettaista kuin vaan mahdollista. Tietenkin arkiajossa ja reissussa valtaosa kilometreistä tulee kestopäällysteellä, mutta pyörän varustelun tulisi kuitenkin aina miettiä sen mukaan, että mitkä on ne omalle kohdalle osuvat kaikista haastavimmat olosuhteet. Itse tulee pyörittyä niin paljon kuin mahdollista tuolla soralla ja sitten mettässä ihan enduroreiteillä, joten se on ollut tämän varustelun kultainen lanka. Isoin muutos, mitä tähän pyörään on tehty, ei itse asiassa näy heti päälle päin, mutta tekee hirveän ison muutoksen pyörän suorituskykyyn sekä mukavuuteen. Se on nimittäin ihan täysin uusittu jousitus. Tämä pyörä on jo tehtaalta varustettu sinänsä erittäin hyvällä sähkösäätöisellä ja semiaktiivisella BMW Dynamic ESA-jousituksella. Tuommoinen semiaktiivinen jousitus seuraa koko ajan ajotilannetta ja säätää jatkuvasti vaimennusta tilanteeseen sopivaksi. Sen lisäksi ne jousituksen perussäädöt asettuu sitten ajomoodien ja esijännitys automaattisesti kuorman mukaan. Oli pyörä ja merkki mikä tahansa, niin alkuperäinen tehdasasenteinen jousitus on kuitenkin aina kompromissi niin ominaisuuksien ja sitten tuotannon saatavuuden ja kustannusten välillä. Jousituksen päivityksellä saadaankin käytännössä aina aikaa tosi iso muutos ihan pyörään kuin pyörää. Aina sieltä edullisimmasta perusnakuista sitten tommosiin kaikista nopeampiin sporttipyöriin ja kisaenskoihin. Touratech on jo pitkään tehnyt laadukkaita jousitusratkaisuja seikkailupyöriin, mutta tälle kaudelle Touratech julkaisi näihin GS-malleihin täysin uuden ja entistäkin kehittyneemmän DSA Plug and Travel Evo-jousituksen, joka säilyttää kaikki ne Dynamic ESA-alustan sähkösäätöiset ja aktiiviset toiminnot, mutta on teknisesti viety vielä Dynamic ESA-jousitustakin pidemmälle. Boxer-moottorissa kessuissa Touratechin jousitus korvaa ihan kokonaisuudessaan sekä etu- että takaiskari ja jouset. Niin kuin toi Plug and Travel -nimi vihjaakin, niin setti on asennukseltaan ihan plug and play homma, eli kaikki menee suoraan kiinni alkuperäisiin liittimiin. Sen verran tosin vaaditaan testeriä, että jousituksen kalibrointi pitää ajaa uusiksi. Ja toisin kuin jossain muissa ratkaisuissa, tähän uuteen Evo-alustaan ei riisuta mitään niitä säätömekanismin osia vanhoista iskareista, eli alkuperäinen iskaripaketti säilyy ihan täysin käyttökuntoisena. Touratechin jousituksen pohjana on kehittyneemmät sähkömagneettiset vaimennuksen venttiilit, jotka onkin ihan patentoitu ratkaisu. Tämä kehittyneempi vaimennus pystyy reagoimaan herkemmin ja nopeammin kaikenlaisiin voimiin, ihan sieltä pienistä pintavärinöistä tuommoisiin isoihin heittoihin ja tärskyihin. Sen lisäksi iskari on ihan mekanistikin tehty laadukkaammista ja kalliimmista materiaaleista ja komponenteista, jolloin se iskarin sisäinen kitka on mahdollisimman pieni ja iskarin pintaherkkyys ja sitä kautta ihan päivittäisen matkaa jonkin mukavuus paranee. Semiaktiivisen sähkösäädön lisäksi näissä Touratechin iskareissa on semmoinen tosi helppokäyttöinen manuaalinen vaimennuksen säätö, jolla iskareiden perusasetus pystytään säätämään sitä ihan jokaisen kuskin mieltymyksiin sopivaksi. Tämän iskarisetin jouset on VRC ja F1-maailmastakin tuttu saksalaisen Aibachin valmistamat. Ja kuten tuossa alkuperäisessä Dynamic ESA-alustassakin,
Sen takaiskari esijännityksen säätö on sähköinen ja menee joko täysin automaattisesti kuorman mukaan tai napista valitsemalla, riippuen sitten sen pyörän vuosimallista. Se esijännityksen säätömekanismi on kuitenkin alkuperäistä vähän robustimpi ja järeempi, ja lisäksi etujousessa on sitten manuaalinen esijännityksen säätö, jos haluaa lähteä tekemään tarkempaa ihan kuljettajakohtaista tuunausta. Tuommoista oikein rajua käyttöä silmällä pitäen Touratecin iskareissa on lisäksi progressiivinen bumpstoppi. Eli jos tulee sellaisia hyppyjä, alastuloja tai tärskyjä, että jousen saisi pohjaamaan, niin se ottaa sitten pehmeämmin ja sulavamisenkin vastaan. Lisäksi, toisin kuin nuo alkuperäiset iskarit, Touratecin iskarit on täysin huollettavat. Iskun vaimentimet ei ole ikuisia. Niiden suorituskyky heikkenee käytön myötä ja lopulta sieltä joku tiiviste tai liukuholkki tulee pettämään ja normaalisti tommonen vakioiskari joudutaan silloin uusimaan. Silloin saatetaan puhua tuhansistakin euroista. Offroad-käytössä iskarit on tosi kovilla ja esimerkiksi crossi- ja enduropyörissä mennään iskareiden huoltoväleissä semmoisessa 20-30 tunnissa. Laadukkaat jälkiasenteiset iskarit, kuten nämä Touratecit, on kuitenkin täysin purettavia ja huollettavia. Eli ne iskareiden suorituskyky säilyy huoltojen myötä ja samalla ne on sitten erittäin pitkäikäiset. Touratecin uusi DSA Plug and Travel Evo-jousitus sopii kaikkiin dynamiikkiesa-jousituksella varustettuihin R1200 GS ja R1250 GS sekä GS Adventure-malleihin. Lisäksi se on saatavana myöskin matalana versiona. Laadukas tommonen jousitussetti on aina arvokas sijoitus, mutta se on pitkäikäinen ja ihan jokaisen euron väärti. Jousituksen toiminnan tuntee kuitenkin ihan jokaisella ajometrillä. Perinteisesti moni tuntee Touratecin ehkä parhaiten näistä suojaraudoistaan ja se onkin varsin oleellinen osa tämänkin pyörän varustelua. Etenkin jos ajelee tuolla pitkin mettiä, niin pyörä tulee jossain kohtaa kaatumaan, mutta tämmöiset GS-mallit on kuitenkin jalostunut vuosikymmenten varrella niin, että oikein varusteltuna ja suojattuna, niin tuommoisissa pienissä kellahduksissa, mitä ne tämmöisellä isolla pyörällä yleensä on yleensä aika vaikea saada mitään varsinaista jälkeä siihen pyörään aikaiseksi. Kuten suurin osa näistä 1250 GS-malleista, mitä Suomeen tulee, tämäkin pyörä on jo tehtaalta varustettu BMWn alkuperäisillä ja ihan pätevillä moottorisuojaraudoilla. Näille alkuperäisille raudoille voi kuitenkin tehdä pienen, mutta aika oleellisen parannuksen näillä Touratecin suojarautojen vahvikkeilla, joka sitten jos siihen tulisi kova tälli, niin antaa lisätukea sillä alkuperäiselle raudalle sillä, että se ei pääse nitkahtaa tuolta takapäästään. Lisäksi pyörällä on laitettu Touratecin sylinterisuojasarja, joka suojaa venttiilikoppaa ja sitä voi käyttää ihan yksittäisenä varusteena, jos haluaa semmoisen linjakkaan näköisen ja siron suoja, tai sitten näiden alkuperäisten suojarautojen kanssa. Venttiilikoppien suoja on sinänsä ihan oleellinen varuste ihan kaikessa käytössä. Jos käy huono tuuri ja pyörä kellahtaa ja hitaastakin vauhdista, niin voi sopivasti kohdalle sattuva katukivetys tai betoniporsas huonolla tuurilla rikkoa venttiilikopa, jolloin matkanteko tyssää siihen paikkaan. Alkuperäisiä suojarautoja on täydennetty sitten noilla Touratecin yläsuojaraudoilla, jonka tyyppiset tulee Adventure-malleissa jo tehtaalta. Bokserimallissa toi yläsuojarauta ei sinänsä kovin helpolla ota kontaktia tonne maahan, mutta se tekee tehtävänsä ennemminkin silloin, kun pyörä on vielä ihan kumipuoli alaspäin. Jos pyörä mettässä vaikka pikkasen orjahtaa, osuu pikkasen puurunkoon, niin toi ylärauta tekee silloin tehtävänsä. Lisäksi ne mahdollistaa tietenkin helpon lisävalojen tai pehmeiden lisälaukkojen kiinnityksen tonne ylärautaan. Maastossa seikkailevalle erittäin oleellinen varuste on sitten tuommoinen kunnollinen pohjapanssari. Tän GS:nkin pakoputkiston alkukäyrät, ne on suojelemisen arvoiset. Näiden nykyisten euromääräysten myötä nämä saaste- ja äänilaitteet ei saa olla pyöristä helposti muokattavissa, joten se pakoputkisto on ihan yhtä puuta tuolta alkukäyristä aina tuonne äänenvaimentimen alkuun asti. Ja siellä on sitten kaikki arvokkaat kollektorit ja katalysaattorit ja pakoputken läppäventtiili. Putkiston alkukäyrä on hinnaltaan yli 2 tonnin setti ja toi moottori alle sijoitettu kollektori, se on maastokäytössä aika otollisella paikalla. Touratecin pohjapanssari suojaa onneksi putkiston pitkälle tuonne taakse asti. Lisäksi panssari nousee hyvin tuolta edestä suojaamaan noita pakoputken alkukäyriä ja moottorin etuosaa kaikilla tuolla eturenkaasta lentäviltä kiviltä ja kurasuihkuilta.
Ja koska toi pakoputkisto on yhtä puuta tuolta alusta tuonne läppäventtiilille asti, sekin on hyvä suojata, koska sitä ei saa erikseen varaosana. Isku tonne läppäventtiilin mekanismiin vaatii aika huonoa tuuria, mutta tuommoinen edullinen suoja antaa sitten pikkasen mielenrauhaa senkin suhteen. PV:n alkuperäiset muoviset käsisuojat on vaihdettu tommosiin Touratecin alumiinirunkoisiin Defensa-suojiin. Lisäksi ne käsisuojissa on levikepalat, jotka antaa ajoviimalta suojaa ja varsinkin näillä viileimmillä keleillä niin niitä arvostaa kyllä. Soraseikkailut on tietenkin hauskimmillaan porukassa ja monesti tulee ajettua pikkasen liian lähellä sitä edellä menevää kaveria. Sitten kun se kaveri siellä ehtii innostuu kuitenkin vähän sladittelemaan, niin tommonen karkea rengas viskaa semmoisen nyrkin kokoisenkin kive ja komeassa kaaressa taaksepäin. Ja koska se Murphy on lakinsa kirjoittanut, niin se kuitenkin osuu tuohon ajovaloon, jonka linssiä ei saa vaihdettua erikseen ja se on aika arvokas paketti. Siksi tommonen pikakiinnitteinen ajovalosuoja on porukassa ajellessa ihan ehdoton. Tää suoja on tommonen ritilämallinen, mutta Touratecilta löytyy myös sit semmoista pleksiversiota. GS-jäähdyttimet on sinänsä aika hyvin tuolla piilossa ja suojassa, mutta kokemuksesta voi sanoa, että se kaverin renkaasta lentävä kivi niin on sen mahdollista sinne syylärinkin osua. Siksi tämmöiset syylärisuojat ne on aika edullinen sijoitus ja ihan käytännöllinen juttu. Samalle seudulle on laitettu myös tommonen Touratecin Hardpart-ohjaustoppari. Jos toi ohjaustanko tärähtää tosi kovalla voimalla sinne ääriasentoon, niin se alkuperäinen stoppari saattaa murtua sieltä. Toi Touratecin stoppari se on vaimennettu ja huomattavasti järeempi, niin kestää sitten kovaakin käyttöä. Touratecin valikoimista tietenkin löytyy suojavarusteista niin, että sitä pyörästä saa rakennettua melkein panssarivaunun, mutta joku tarkoituksenmukaisuuden tolkku on kuitenkin hyvä pitää. Tähän pyörään valittiin vielä noiden äsken mainittujen tärkeiden suojavarusteiden lisäksi muutamia tommosia pienempiä suojia. Vauriot tonnekin sivujalan katkaisijaan tai ABS-anturiin tai takajarrun estesäiliöön niin vaatii huonoa tuuria, mutta ne on semmosia juttuja, että ne kyllä sitten hankaloittaa reissun jatkamista. Siksi tämmöiset edulliset suojat on hyvä vakuutus näidenkin varalle. Lisäksi tässä pyörässä on vielä sitten noin etuhaarukan ja kardaanin suojat. Ne suojaa enemmänkin tommosilla kosmeettisilta, mutta harmittavilta vaurioilta. Ihan vaikka jos pyörä kellahtaisi paikaltaan, niin toi keulaputken alapää tai toi kardaanin alakulma niin saattaa hälppäistä maata justiinsa sopivasti ja jättää sitten ikävät naarmut sinne maalipintaan. Ergonomiaa, sitä on säädetty tommosilla aika maltillisilla 15 millin korotuspaloilla sekä sitten noilla Touratecin Works Long Distance jalkatapeilla. Noita jalkatappeja saa muuten myöskin madaltavina versioina. Vaihde- ja jarrupolkimet, niin ne on vaihdettu semmoisiin säädettäviin ja taittuviin variantteihin. Erityisesti toi vakio jarrupoli, niin se on melkein mahdoton käyttää tämmöisellä järeämmillä ajokengillä silloin kun taitaan tapeilta. Säädettävillä polkimilla niin nämä saa säädettyä sitten kullekin kuljettajalle kohilleen. Näette taittuvien polkimien toi taittuva paininpää, niin ehkä se sitten sitä, että se polin ei väänny mutkalle tuolla mettässä. Semmoisen vääntyneen vaihdepolkiminen, oikominen siellä keskellä mettää, niin se on aika hermoja raastavaa puuhaa. Arpoo, että meneekö se poikki vai ei. Laukkuratkaisuna on sitten tämmönen Touratecin Discovery laukkujärjestelmä. Tää pehmeä ja hihnakiinnitteinen universaali laukkusetti. Sopii aika lailla mihin tahansa tommoseen takapäältään solakkaan pyörään. Ihan kisaenskasta näihin isoihin laitteisiin. GS:ään se menee erityisen hyvin näiden rallisatulan kanssa sillä, että siellä on tuo peräteline irrotettuna. Tässä laukkusarjassa siellä on 2 tommosta vesitiivistä säkkiä, mikä menee tuohon tukevaan kangasrunkoon. Sen lisäksi tuohon keskelle pystyy sitten laittaa esimerkiksi tämmöisen erillisen isomman tavararullan. Itse on aiemmin käyttänyt kovia alumiinilaukkuja, mutta erityisesti tuolla maastossa ajaessa, niin kovissa laukuissa on aina se riski, että kuljettajan jalka jää jotenkin huonosti sen laukun alle. Tämmöisen pehmeän laukun kanssa se riski on huomattavasti pienempi ja lisäksi nämä kiinnittyy tukevasti siihen pyörään, niin ne ei sitten sisältö hölsky siellä. Laukut ei vaadi mitään erillisiä telineitä ja ne on maastoajossa tiukasti sitä pyörää vasten. Arjen käytännöllisyydessä siinä semmoiset alumiinilaukut on tietenkin sitten vähän näppärämmät. Niin ja viimeiseksi vielä toi ihan ehdoton varuste ihan jokaiseen seikkailupyörään, nimittäin sivujalan levike. Silloin ei sitten jalka uppoa pehmeeseenkään maastoon.
Tämä paketti kattaisi aika lailla kaikki mun seikkailutarpeet, ihan sieltä paikallisista enskaretkistä tuommoisiin pidempiin Euroopan reissuihin. Touratekin varusteet on saatavana tietenkin kaikista Bike-tiimin liikkeistä, Tampereelta, Vantaalta ja Raisiosta. Ja on saatavana myöskin kaikkiin merkkeihin, eli ei muuta kuin tervetuloa poikkeamaan tai pirauttele tai pistä viestiä, niin räätälöidään sulle sopiva paketti, vaikka pajokkina olisikin joku muu kuin tämmönen BMW-motskari.